Kaiken näköistä, sanoi kätilö. Oi, tässä on se kuva, jota mä oon hakenut. Tää on semmonen valokuva, joka on otettu meikäläisestä, kun mä oon ollut 4 tai 5-vuotias tanssijatar Valkeakoskella. Se oli silloin, kun siellä oli eläkeläisten säterin eläkeläisten joulujuhlat, ja sinne haluttiin ohjelma, ja mä olin kovalikka tanssimaan. Ja silloin minut valittiin esittämään sinne tällainen perhostanssi, perhosvalssi, ja näin kävi. Mulla oli äitini ja tätini tehneet mulle kaunin balettipuvun, vaalean sinisen puvun, jossa oli tylli, tämmöinen reuna tässä näin ja kaikkea hienoa. Ja sitten seuran talolla Valkeakoskella, jossa kaikki juhlat vietettiin, vieti minut sinne ja kaikki oli niin jännittyneitä paitsi minä, kun ei ymmärtänyt mitään. Kapellimestari Arrankoski oli mulla säästänä, hän jo lämmitteli siellä vähän sivussa. Ja kaikki toi siihen aikaan mulle, tai pari tätiä toi mulle lahjaksi siihen aikaan harvinaisen appelsiini. Ja tietysti mä haluan syödä ton appelsiinin ja totta kai se on, ja rötväsin sen tanssipuvun tästä. Se oli ihan täynnä appelsiinia. Ja kaikki tädet pyyhkimään, herra jumala, että menit sotkemaan tällä tavalla. Ja nuo pyyhitään ja vieressä seisoo juhlan juontaja, Tenho Saureen näyttelijä, jonka kanssa oltiin sitten yhdessä Lappeenrannan teatterissa kollegoina. Ja sitten mä menin sinne lavalle ja Tenho kuulutti minut ja kapellimestari aloitti soittaa Melartinin perhosvalssia. Ja minä kipitän sinne näyttämölle. Mä olin niin onnellinen, kun siellä oli valot ja kaikkia yleisöjä oli siellä ja kapellimestari soitti. Ja mä innostuin tanssimaan aivan hirveästi ja liitelin siellä edestakaisin ja muistan itse vielä kaikki ne valot ja kaikki. Niin voimakas se elämäs oli, että no. Se on jäänyt mulle päähän lopuksi ikään. Ja nyt kun mä oon katsonut tätä valokuvaa tässä näin, niin siinä meikäläinen on kuvattu Valkeakosken sanomiin. Oli tällainen kuin näin. Ette te nyt näe, mutta oli tällä kädet näin. Ja seisoi varpailla semmoisen näköisen, että kyllä mä pysyn tässä vielä. Ja se kuva oli Valkeakosken sanomissa ja alla luki, että Tupu Piepponen inspiroi perhosvalssin eläkeläisten juhlissa vuonna 1951. Että siitä kaikki on lähtenyt. Anne. Jaha. Kaiken näköistä sanoi kätilö. Loppuu sitten tähän, että enää ei tarvitse yhtään niin kuin yritellä mitään. Jaa, mitä? No kyllä kai, että sen jatkojakin tulee. Että siitä vaan. Riitta, ei tarvitse tulla kattoon enää. No niin, se siitä.